Toi tossa on yksi maailman isoimpia poppistaroja. Ja tää tässä on imarlainen valokuvaaja, eli meikä. Viimeisen vuoden aikana, aina kun mä oon nähnyt ihmisiä, niin kaikista yleisin kysymys, mitä melkein joka ikinen kysyy, on, että Nesti, miten siinä Ed Sheeran hommassa oikein kävi? No, otetaan selvä. Moikka. Mä olin jo menossa nukkuun iltapesulle, mutta mun oli pakko hakea kameraa, että mä saan tämän fiiliksen talteen. Nimittäin The One and Only Ed Sheeran julkaisi just äsken videon. Mä olin tässä niinku makkarin sohvalla sängyssä. Chillailin täällä itekseni. Selailin somea. Se siis julkaisee uuden levyn. Se haluaa, että jokaisesta biisistä tehdään musavideo. Ja se haluaa, että jokainen musavideon tekijä on eri maasta. Ja se haluaa, että ne musavideoiden tekijät on sen faneja. Se ei halua mitään niin kuin iso tuotantoyhtiö, vaan se haluaa, että tämä on tämmöinen yhteisöllinen fanien tekemä juttu. Hey guys, so Autumn Variations is coming. It's going to be my first album on my own record label, and I want to get creative with the fans. So basically, if you know anyone that makes music videos, please comment and tag them below. It can be from any country, anywhere. You don't have to be a professional music video person. You can just be a creative, whatever, art, anything. Please tag your friend in the comment below. We're going to choose 14 people from 14 countries to make 14 videos. I can't wait to see them. Tätä on vaikea selittää tuntemattomalle kameran toisella puolella, mutta mulla ei ole ollut ihan helpoin vuosi. Ja tässä on tapahtunut aika paljon kaikkea. Vähän niin kuin negatiivista. Mä oon edelleen niin kuin tosi positiivisella mielellä ja kaikkea ei ole niin kuin mitään hätää. Mutta jotenkin mä en itsekään uskois, mutta Ed Sheeran on viimeisen vuoden aikana pelastanut mua niin monessa. Kun mä näin tämän videon, niin mun tuli fiilis, että mun on pakko ainakin laittaa joku kommentti tohon, että hei, että mä voin tehdä sen videon, yhden niistä videoista. Ja wow. En tiedä mitä mä sanoisin, mutta tää vaan tuntuu siltä, että tää on jollain tavalla, tää ei ole sattumaa, että mä satuin bongaa tän, joten katsotaan. Mun on pakko laittaa tähän jotain. Muuten mä en saa nukuttua ja mun on pakko saada nukuttua, koska huomenna ihan sikan töitä. Mä mietin jonkun kommentin tähän nyt. Okei, mä mietin hetken, että mitä mä laitan tohon. Ja loppupeleissä mä laitoin ihan vaan semmonen ensimmäisen ajatuksen, mikä mun tuli. Eli tavallaan se, että miten Ed on auttanut mua tietämättään, niin mä haluaisin tavallaan antaa jotain takaisin hälle. En mä tiedä, mitä tästä seuraa. Ja siis tossa on nyt joku linkki, missä pitää katsoa tarkemmat infot ja noi sopimusjutut ja tommoset. Mutta niin, mä ehkä katon ne huomenna. Ehkä mä en nyt käy niitä kattoo. Mut joo, nyt hyvää yötä ja katsotaan mitä tapahtuu huomenna. Tuossa kommentissa on melkein 1000 tykkäystä. Mä en ois oikeasti uskonut, mutta jengi on jakanut sitä juttua ja paljon tykkäyksiä ja kommentteja ja kaikki niinku mun asiakkaat on laittanut sinne, että ota tää tyyppi. Mä oon niinku häkeltynyt kaikista noista kommenteista ja kaikista ihan sikana. Jo se on jotenkin nyt ihan älyttömän hienoa. Wow, hyvät fiilikset, yes. Mä tiedän, että Ed Sheeran tykkää Suomesta ja siis se ei ole mitään vaan semmoista niinku, että se höpisee, vaan se oikeasti tykkää Suomesta ja suomalaisista. Ja mä haluaisin uskoa, että se haluaa, että joku niistä videotekijöistä on suomalainen. Ja se on eri asia, että onko se minä vai onko se joku muu, mutta olisi hienoa, että Suomi saisi yhden niistä videoista. Ja siis mulle jo kommentoitiin tuolla, että kuulemma kellään ei ole yhtä paljon tykkäyksiä tässä kommentissa. Eli jotenkin mä haluaisin uskoa, että niitä on ainakin pakko tsiikaa, niinku, että kuka on tää äijä, mitä se tekee. Ja niinku, katsotaan, mitä tässä kehkeytyy. Tässä kuitenkin vielä aikaa ilmeisesti ennen kuin ne tekee niitä päätöksiä. Okei, eli tämähän oli ihan semmoinen virallinen ilmoittautuminen. Siinä on semmoinen lomake, mikä pitää täyttää. Ja sitten siinä tavallaan niinku, siinä allekirjoitettiin jo sopimus siitä musavideon hommasta. Jotakin jännä kertoa sopimus Ed Sheeranin kanssa. Se on niinku jännä keissi, mutta siis tavallaan siltä varalta, että mut valittaisi, niin mun piti hyväksyä ne sopimusehdot jo valmiiksi. Sitten tuli kaikenlaisia niinku yhteydenottoja niinku yhteistyöhön ja siellä oli matkailuautoa ja oli näyttelijää ja oli kakkoskuvaajaa ja oli vaikka ja ketä oli kiinnostunut tulee jeesaa ton musavideon tekemisessä. Mut niin kuin Timo Jutila sanoo, niin mennään eteenpäin. No miten tässä kaikessa sit lopulta kävi? Ei kauhean hyvin. Ei päässyt tekemään Ed Sheeranille musiikkivideoa ainakaan vielä. Mä oon silti älyttömän kiitollinen, että mä osallistuin tähän. Tästä on tullut niin paljon energiaa, tästä on tullut niin paljon positiivisia palautteita. Mä veikkaan, että tästä on tullut jopa jotain töitä mulle. Tuki, mitä mä oon saanut, on ollut ihan uskomatonta, että en mä ois ikinä osannut kuvitellakaan. Viimeis kun mä katoin, niin siellä mun kommentille oli 1234. 1234, jonkun PIN-koodi, tykkäystä ja olisiko ollut 150 kommenttia. Itse asiassa katsotaan vähän, mitä siellä lukee. Definitely unique, delicate and beautiful style, a warm recommendation. Wow, Lyde, kiitos.
paljon liekki-emojia sydäntä. Awesome talent and visions. He's the right mastermind for you, Ed. Big Granny, I'll throw myself in as a bonus and we'll hit the road together. Kiitos Janika. Huikea kollegalta tulee tukea. Oi, tää on paha. A hugely talented guy with personal touch in everything he does. I've seen photos, videos and music from him. Artist in many ways and what a wonderful person. Huge recommendation. Kiitos. Maso Lehtonen, King of Nekkaspuu. Terkkuja Hämeenlinna. Warm recommendation to Granny. I've seen his work and it is amazing. A really nice guy too, so go for it. Niinku kaikki nämä kommentit, tuo määrä mitä tuli ja mitä tuli yksityisviestejä kaikki kommentteja ja muuta, niin lämmittää mieltä. Tuntuu, että mä oon tehnyt jotain ehkä elämässäni oikein ja mä oon tehnyt aina tätä mun duunia ihan älyttömällä intohimolla. Ja ehkä joku päivä kohdataan Edin kanssa uudestaan. Mun kaveri laittoi viestiä, että nuorten yrittäjän johtoryhmän puheenjohtaja Jussi Pirhonen kertoo esimerkkinä meikästä täällä näin. Täällä mä oon isolla screenillä ja ilmeisesti jonkunlaisena sosiaalisen median verkostojen esimerkkinä. Aika makea terkkuja myös Jussille. Kiva, että käytit meikää tommoseen. Ja mä oon tavallaan aina halunnut kannustaa ihmisiä unelmoimaan ja niinku tekemään niitä juttuja, mitä ne haluu. Niin tässä nyt on niinku hyvä esimerkki siitä, että kuinka paljon tää yksinkertainen ajatus, että mulla tuli fiilis, että vitsi, että mä laitan tohon sen kommentin ja mä haluan tehdä tämän videon ja mä teen asioita sen eteen. Niin ei tarvinnut ihan kauheasti tehdä, niin siitä seurasi valtavasti hyviä juttuja. Okei, tää levyn nimi oli Autumn Variations, joka siis meikälle kolahtaa jotenkin aika paljon, koska syksy on aina sellaista melankolista aikaa itselleen ja sitä käy aika mielenkiintoisessa ajatuksessa usein syksyllä ja välillä jopa ahistaa pimeys ja synkkyys, mutta kuitenkin siinä on tietynlainen semmoinen kauneus, mistä mä tykkään. Ja, mä valitsin näistä biisistä nimien perusteella. Mä oon silloin kuullut tämmöisen biisin kuin When Will I Be Alright. Ja en tiedä, olisiko valinnut tätä samaa biisiä, jos mä olisin kuullut nämä biisit, mutta jotenkin tää sopii myös meille tosi hyvin. Että sitä aina tekee niin paljon ja grindaa ja miettii, että milloin löytää se tasapainoinen, milloin mä tuun olemaan niinku okei. Mulla oli muutamakin ajatus, että millainen video tästä tulee, mutta se mun perimmäinen ajatus, mitä mä olisin luultavasti lähtenyt tekemään, olisi ollut, että mä olisin yhdistänyt tämmöisen tarinan suomalaisiin hienoihin maisemiin. Eli me oltaisiin otettu iso auto ja lähdetty muutamaksi päiväksi kiertelemään Suomeen muutamia hienoja lokaatioita. Ja se tarina, mikä siinä olisi ollut, niin olisi luultavasti ollut kahden tämmöisen nuoren naisen tarina ystävyydestä, jossa ne molemmat olisi ehkä aloittanut sitä matkaa yksinään ja ne olisi ollut vähän hukassa siinä alkuun ja sitten niillä olisi tavallaan heidän niinku luonteenpiirteiden ja harrastusten ja tämmöisten kautta hyö sitten vahvistuu siinä matkalla ja löytää lopulta sitten biisin lopussa, videon lopussa toisensa ja sitten se tavallaan se jollain taas ympärä olisi sulkeutunut. Ja mä olisin niin halunnut tehdä tämän videon, mutta nyt se ei ainakin toistaiseksi tekemättä ainakin tähän biisiin. Mutta ehkä mä käytän ton ajatuksen ja vision joskus johonkin toiseen juttuun ja sekin on ihan okei. Just sinä aikana, milloin mä tavallaan oletan, että hyö on tehnyt päätöksiä, niin mulle on tullut 6 kappaletta puheluita tuntemattomasta numerosta. Tämän niin 2 viikon jaksolla niitä tuli 6 kappaletta. En ollut ikinä tajunnut niitä puheluita silloin, kun se puhelin soi, ja sitten kun ei voi soittaa takaisin, kun ihan niin tuntematon numero. Jotenkin jäi mieleen, että onko ne koittanut soittaa, ja sitten ne on sillä että no ei tää vastaan, niin annetaan seuraavalla. Jotenkin vaikea kuvitella, että ne ottais kaikki yhteystiedot ja ainoastaan soittamalla puhelimeen sitten tollasesta ottaisi yhteyttä. Sitten ne puhelut loppu ja sitten meni joku kuukausi, niin ne alkoi julkaisen niitä videoita. Mä en tiedä, tosiaan tiedä, mutta niin vähän jäi mietittää. Kyllä mä luotan, että ne olisi muutenkin ottanut yhteyttä. Kiva, kun jaksot katsoa videon. Jos tykkäsit, niin laita kanava tilaukseen. Eiköhän me kaikenlaista hauskaa tänne keksitä jatkossakin. Ciao.